nämä yhteiskunnalliset tilanteet, mitä me koetaan tässä näin. Vaatii paineensietokykyä. Paineensietokyky on tietysti ihan elämääkin ajatellen hyvin tärkeä, hallittava kyky. Ja sitä voi tietysti kehittää. Aina kun tulee tilanne, joka tuntuu ylitse pääsemättömältä, umpikujalta tai muuten vaan todella ahdistavalta, niin ota se sellainen tilanne, ajattele, että se kasvattaa sua ja sä pääset siitä yli. Muistakaa, koskaan ei umpikujaa. Ei ole olemassa asiaa, johon ei olisi ratkaisua. Joten tiedä, että sä pääset siitä ylitse, mutta hae siitä tilanteesta se opetus. Mitä se tilanne haluaa sulle opettaa? Miten se kasvattaa sua? Sillä tavalla sä kehität sun paineensietokykyä. Ja sit kun sulla on hyvä paineensietokyky, niin sit sä tulet huomaa, mihin kaikkeen se vaikuttaa.